Tervetuloa kuuntelemaan Sydänliiton webinaaria naisen verenpaineesta. Minun nimeni on Anna-Mari Hekkala. Olen kardiologi ja toimin ylilääkärinä Sydänliitossa. Ja minä olen Mari Blake-Vehkaluoto, Sydänliiton riskitekijöiden asiantuntija. Luennon tarkempi otsikko siis, mitkä erityistekijät vaikuttavat naisen verenpaineeseen. Luennon sisältö on kutakuinkin tällainen. Kerron teille, miten raskausaika vaikuttaa verenpaineeseen myöhemmin naisen elämässä, eli mitä erityispiirteitä siellä voi jäädä, jotka muistuttavat naista myöhemminkin elämänpolulla. Kerron, miksi verenpaine voi nousta vaihdevuosien aikana, mitkä tekijät siihen vaikuttavat, kuin myöskin kohonneen verenpaineen vaikutuksista terveydelle, miksi se kohonnut verenpaine on haitallista ja mitkä olisivat ne tavoitearvot, mihin pyrkiä. Mari kertoo teille, miten verenpainetta mitataan, mitä asioita mittaamisessa tulee huomioida. Ja lopuksi kerron vielä keinot, miten hoitaa omaa verenpainetta elintavoilla ja lääkkeillä. Tälle luennolle on ilmoittautunut lähes 2000 kuulijaa, mikä on hieno luku. Monet teistä ovat jättäneet kysymyksiä. Valitettavasti ihan kaikkiin kysymyksiin emme voi vastata tässä 45 minuutin luennossa, mutta voin luvata, että useimmat teistä saavat vastauksia teitä arveluttaviin asioihin, sillä olemme Marin kanssa kyllä lukeneet ihan joka ikisen kysymyksen, mitä olette jättäneet. Niin kuin Sydänliiton materiaali ja luennot yleisestikin, kaikki perustuu tutkittuun tietoon ja tieteeseen. Ja niinpä tämänkin luennon lähdeaineistona on käytetty pääasiassa näitä kolmea lähdettä, mitä tässä luennon slaidin alareunassa lukee. ESC eli Euroopan kardiologisen seuran verenpainesuositukset on päivitetty aivan vastikään, eli kuluvan syksyn alkupuolella ne julkaistiin elokuun lopussa. Sitten samainen Euroopan kardiologinen seura on julkaissut tieteellisen artikkelin, jossa käydään tarkemmin läpi sukupuolten välisiä eroja verenpaineessa. Ja sitten vielä kohonneen verenpaineen käypähoitosuositus, jonka viimeisin päivitys on tuolta 4 vuoden takaa. Mutta ensiksi pienenä muistutuksena, mistä tässä verenpaineessa oikein on kysymys? Verenpaine on meidän valtimoverisuonissa vallitsevaa painetta. Valtimothan on ikään kuin tällainen putkisto, joka vie verta, eli happea ja ravinteita, ympäri kehoa aivan joka puolelle. Ja tämä verenpaineen säätely ei suinkaan ole mikään yksinkertainen juttu, vaan tähän vaikuttavat lukuisat eri tekijät. Muun muassa sydämen pumppausvoima ja nopeus siihen vaikuttaa, mutta erityisesti vaikuttavat itse nämä valtimoverisuonet. Eli näiden valtimosuonten seinämistä erittyy hyvinkin monenlaisia erilaisia aineita, jotka aiheuttavat valtimoiden supistelua ja laajenemista ja siten verenpainetta nämä tekijät säätelevät. Yksi hyvin tärkeä tekijä on meidän hermosto, eli meidän autonominen eli tahdosta riippumaton hermosto, jossa on 2 osaa. Sympaattinen osa kiihdyttää ja parasympaattinen on sen vastavoima eli rentouttava. Ja nimenomaan tämä sympaattinen kiihdyttävä hermosto kohottaa painetta. Ja muun muassa ilmiö, että aamulla heti heräämisen jälkeen mitattuna verenpaine on yleensä korkeampi kuin päivän mittaan, johtuu nimenomaan tästä sympaattisen, eli meitä aktivoivan hermoston aktivoitumisesta siinä heti aamutunneilla. Munuaiset on erittäin tärkeä elin, joka säätelevät verenpainetta aktiivisesti. Ja erityisesti tämmöinen RAA-järjestelmä, eli reniini, angiotensiini, aldosteronisysteemi, johon muun muassa monet meidän lääkkeistämme vaikuttavat. Kerron lääkkeistä sitten luennon loppupuolella enemmän. Verenpaineen kohoamisen taustalla on lukuisia erilaisia tekijöitä, mutta ylivoimaisesti eniten
eli noin 95% voisi sanoa tapauksista, johtuu meidän geeneistä, eli meidän perimästä. Ja siellä perimässäkin lukuisat, jopa sadat, ehkä tuhannet erilaiset pienet geenimuunnokset aiheuttavat sen, että paine lähtee kohoamaan. Mutta yhdessä tämän perimän kanssa myös meidän omat elintavat vaikuttavat. Ja vaikuttamalla näihin elintapa-asioihin voi myös vaikuttaa verenpaineeseen. Näistäkin asioista tulette kuulemaan tämän luennon aikana. Sitten on eräitä harvinaisia syitä, kuten jotkut lääkeaineet, varsinaiset munuaissairaudet, lisämunuaisen liikatoiminta, kilpirauhasen liikatoiminta. Kuten eräs kysyjä kertoi, hänen tyttärellään on kilpirauhasen liikatoiminta, ja vaikka kyseessä on nuori henkilö, niin verenpaine voi tästä syystä nousta. Monen naisen elämässä on yksi aivan erityinen tilanne, joka on eräänlainen ensimmäinen testi meidän sydän- ja verenkiertoelimistön toiminnalle, meidän valtimoiden toiminnalle, ja se on raskaus. Eli raskausaikana, kun naisen sydän ja valtimot kierrättävät verta myös sille kehittyvälle lapselle kohdussa, niin tämä on eräänlainen testi naisen verenkierrolle. Onneksi suurin osa raskauksista sujuu aivan hienosti, mutta vajaa 10% raskaana olevista naisista kokee raskauden aikaisen verenpaineen kohoamisen. Ja tämä voi olla hyvin monen tasoista. Nykyisin, kun odottavien äitien keski-ikä on noussut, niin monella saattaa olla jo valmiiksi verenpainetauti ennen raskautta. Se on tuo ensimmäinen rivi tässä. Paine on koholla jo ennen raskautta. Mutta paine voi nousta myös raskauden aikana. Ja merkittävä näistä on tämä pre-eklampsia nimeltään, jota aikaisemmin kutsuttiin raskausmyrkytykseksi, mutta siitä termistä on sitten luovuttu ja puhutaan pre-eklampsiasta. Ja tämä on tilanne, jolloin raskauden aikana siis verenpaine nousee yli hälyttävien rajojen ja usein virtsassa on myös valkuaista. Ja vaikea-asteinen tämmöinen pre-eklapsian muoto on HELP-oireyhtymä, niin kuin jollakin teistä kuulijoista kysymyksen perusteella on joskus ollutkin. Tämän pre-eklapsian taustasyytä ei täysin tunneta, mutta tiedetään, että tässä on jotain perinnöllisiä tekijöitä, eli tämä alttius kulkee perheittäin. Ja Suomessa, niin kuin äsken kerroin, niin noin 6-7% synnyttäjistä on verenpaine raskauden aikana koholla, ja varsinainen tämä raskausmyrkytys, pre-eklampsia, on noin 2-3%. Tiedetään, että on monia tämmöisiä riskitekijöitä, jotka vaikuttavat siten, että nainen on alttiimpi saamaan tämmöisen pre-eklampsian. Tämmöisiä tekijöitä ovat esimerkiksi verenpainetauti, diabetes, ylipaino ja niin päin pois. Ja tämä liittyy jotenkin istukkaan ja istukan verenkiertoon. Sillä synnytyksen jälkeen, kun istukkakin tulee ulos, niin verenpaine korjaantuu ja tämä pre-eklampsia ikään kuin paranee. Mutta asia ei valitettavasti ole ihan noin yksinkertaista. Sillä me tiedämme, että tämä raskauden aikainen verenpaineen kohoaminen on tietynlainen ennusmerkki, eli voi ennustaa myöhäisempiä ongelmia verenpaineen kanssa tai jopa altistaa, olla merkki siitä, että tällainen henkilö on alttiimpi saamaan ihan vakavan sydän- tai verisuonitapahtuman myöhemmin, esimerkiksi sydäninfarktin. Ja tämä riski vakavalle sydäntapahtumalle on 1,5-3-kertainen. Ja huomionarvoista, että jopa 2-5-kertainen on riski saada kohonnut verenpaine verrattuna sellaiseen naiseen, joka ei ole kokenut tätä raskauden aikaista kohonnutta verenpainetta. Ja sen vuoksi henkilö, joka on kokenut tällaisen raskauden aikaisen verenpaineen nousun tai pre-eklampsian, niin verenpainetta pitää seurata aivan erityisen huolellisesti ja kiinnittää erityistä huomiota näihin sydänterveellisiin elintapoihin. Ja jos sitten myöhemmin elämän aikana, vaikka keski-iässä, saa jotain sydänoireita, niin muistakaa mainita tästä raskauden aikaisesta verenpaineongelmasta sille tutkivalle lääkärille, koska tällä asialla oikeasti on merkitystä. Mutta
tietoisuus tästä ei vielä ole niin laaja-alaista, että kaikki lääkäritkään välttämättä ymmärtäisivät itse sitä aktiivisesti kysyä. Joten tuokaa naiset itse tämä ilmiö esiin tämmöisessä tilanteessa. Tämä käyrästä kuvaa verenpaineen kehittymistä. Ja täällä X-akselilla alhaalla on ikä 0 85 ikävuoteen saakka. Punainen viiru kuvastaa naisen verenpainetta ja sininen miehen verenpainetta. Systolinen siellä yläviirulla tarkoittaa sitä yläverenpainetta ja diastolinen alaverenpainetta. Lapsuudessa eli siellä aivan vasemmassa reunassa tyttöjen ja poikien verenpaine on kutakuinkin samantasoista. Mutta sitten murrosiän jälkeen pojat kirivät vähän edelle, eli poikien verenpaine nousee enemmän kuin tyttöjen. Ja tuossa keski-ikäisyydessä miesten verenpaine, yläverenpaine on keskimäärin 10 pykälää korkeampi kuin naisten verenpaine. Mutta sitten tuolla noin 55 ikävuoden tienoilla naisten yläverenpaine alkaa nousta. Ja noin 60 tienoilla keskimäärin sitten ohittaa miesten paineen. Eli sitten ikääntyessään naisilla onkin selkeästi korkeampi paine kuin miehillä. Diastolinen eli alaverenpaine käyttäytyy taas hivenen eri tavalla. Eli ikääntyessä alaverenpaine tuppaa vähän laskemaan siitä, mitä se oli keski-iässä. Ja tämä liittyy pitkälti valtimoiden joustavuuteen. Te kuulijat varmaankin arvasitte, miksi verenpaine muuttuu juurikin tuossa 50 ikävuoden jälkeen naisilla. Ja tässä on ihan tutkittuja selityksiä tälle ilmiölle. Eli se, miksi poikien verenpaine nousee murrosien jälkeen, johtuu testosteronista, eli miessukupuolihormonista. Ja toisaalta naisten verenpaine on matalampi, koska meillä on tätä sisäsyntyistä estrogeenia ja progesteronia, eli keltarahoshormonia. Ja nämä hormonit pitävät meidän valtimomme vähän joustavampina. Suomalainen nainen kokee menopaussin, eli vaihdevuodet siinä vähän reilu 50 vuoden iässä keskimäärin. Ja sen jälkeen menetämme tämän sisäsyntyisen estrogeenin. Tulee enemmänkin tämmöisiä androgeenisia vaikutteita. Tiedetään, että menopaussin jälkeen naisten suolaherkkyys voi lisääntyä. Autonominen hermosto, eli se sympaattinen hermosto, erityisesti se kiihdyttävä hermosto, sen aktiivisuus lisääntyy. Ja toisaalta myös kiloja saattaa kertyä, eli tulee ylipainoa siinä menopaussin jälkeen. Esimerkiksi Terve Suomi 2017 tutkimuksessa se havaittiin, että monet naiset harrastavat työelämän aikana työmatkaliikuntaa, mutta sitten kun jäädään eläkkeelle, niin tämä työmatkaliikunta jää pois. Ei välttämättä tule mitään liikuntaharrastusta tilanne ja tilalle ruutuaika kasvaa, joten tämäkin on omiaan sitten kerryttämään niitä kiloja. Eli täällä menopaussissa sen jälkeen meillä naisilla on paljon erilaisia tekijöitä, jotka painostavat ikään kuin sitä verenpainetta, sitä yläverenpainetta nousuun. Eli meillä on oikeasti tällaiset biologiset selitykset sille, miksi naisen verenpaine nousee. No miksi tämä kohonnut paine sitten on niin vaarallista ja millaisia arvoja pitäisi tavoitella? Tämä kohonnut paine kiihdyttää valtimoiden kovettumatautia eli ateroskleroosia. Ja tässä kuvassa näette tämmöisen piirretyn verisuonen, joka on ikään kuin avattu poikkileikkaus suonesta. Ja siellä suonen sisällä on tämmöistä töhnää, rasvakertymää, eli kolesterolia, mutta myös sitten erilaisia tulehdussoluja ja saastuneilla alueilla jopa ilman saaste pienhiukkasia on tuolta valtimoiden sisältä löydetty. Ja se paine, joka tuolla putkistossa sitten kohisee, niin se kiihdyttää tätä ahtautumisprosessia. Ja toisaalta tämä kohonnut verenpaine aiheuttaa sydänlihaksen, myös näiden valtimoiden, jotka ottavat sen paineaallon vastaan, niin näiden valtimoiden seinämien paksuuntumista. Ja mitä siitä seuraa? Vasemmalla puolella
Olen kertonut, mitä sydänsairauksia tästä kohonneesta paineesta seuraa. Ja olen laittanut sinne myös tämmöisen mies- ja naissymbolin, koska näissä on vähän sukupuolieroja. Eli toinen sairaus on miehillä tavallisempi kuin naisilla. Sepelvaltimotautihan on suomalaisten yleisin sydänsairaus sukupuoleen katsomatta, mutta tiedetään, että tämä kohonnut verenpaine altistaa erityisesti herkemmin miehiä sepelvaltimotaudin kehittymiselle tai ainakin varhaisemmassa vaiheessa. Mutta sitten toisaalta naisilla kohonnut verenpaine aiheuttaa sydänlihaksen paksuntumista helpommin kuin miehillä. Ja tämä johtaa siihen, että sydänlihas alkaa jäykistyä. Eli sydämen pumppausvoima säilyy hyvänä, mutta se lepovaihe, kun otetaan verta vastaan sydämen sisälle, se alkaa jähmeytyä. Ja tästä on seurauksena oireena hengenahdistusta, rasitusuupumusta, väsymystä. Tämä on palautumaton ilmiö, joten on erittäin tärkeää hoitaa verenpaineet ajoissa kuntoon. Se on ainoa tapa, miten tämä pystyy kunnolla ehkäisemään. Liikunta on toinen niin kuin elintapa-asioista, eli koko elämän jatkuva päivittäinen ahkera liikunta ehkäisee tätä sydämen lihaksen jäykistymistä myös. Sitten me tiedämme, että tämä kohonnut verenpaine aiheuttaa naisilla miehiä useammin myös eteisvärinä rytmihäiriötä. Ja kuvan oikealla puolella verisuonet, kohonnut verenpaine voi aiheuttaa aivoverenkiertohäiriöitä, ja sitähän tekee myös eteisvärinä, eli eteisvärinä voi aiheuttaa aivoinfarktin. Kohonnut verenpaine altistaa muistisairauden kehittymiselle, munuaisten vajaatoiminnalle, ja jaloissa valtimoiden ahtautuminen aiheuttaa katkokävelyoiretta. Joten on erittäin tärkeää mitata sitä verenpainetta ja tavoitella niitä hyviä lukemia. No mikä on sitten hyvä lukema? Nämä suositusarvot ovat suomalaisen käypähoitosuosituksen, voimassa olevan käypähoitosuosituksen mukaisia. Ihanteellinen verenpaine on tuollainen SVP eli systolinen eli yläverenpaine alle 120 ja alaverenpaine eli diastolinen alle 80. Eli jos sinulla on tällaiset lukemat, niin voit olla tyytyväinen. Normaaliksi luetaan sitten vähän korkeampi yläverenpaine aina tuonne 130 ja alaverenpaine 85 tai 4. Voi olla vielä tyytyväinen. Monissa sydänsairauksissa, kuten esimerkiksi tuossa äsken mainitussa eteisvärinässä, tämä olisi se tavoitetaso, mikä esimerkiksi lääkityksen avullakin tulisi pyrkiä. Mutta kun tästä lähdetään sitten kipuamaan ylöspäin, eli yläverenpaine alkaa nousta yli 130, alaverenpaine lähestyy 90, niin ei ollakaan enää hyvällä tasolla, vaan arvosanaksi voi antaa tyydyttävä. Silloin pitää olla jo tarkkana seurata verenpainetta ja puuttua paineeseen, jos se nousee. Ja kohonneen rajat näkyy siinä sitten alla, jolloin yleensä tarvitaan jo lääkitystä. Verenpaineista oli siis paljon kysymyksiä. Yllättävän monta kysymystä oli esitetty matalasta verenpaineesta. Kysyttiin, että milloin verenpaine sitten on liian matala. Ja vastaus tähän on, että verenpainetutkijat yleisesti sanovat, että se verenpaine, joka riittää pitämään ihmisen pystyssä, niin se on riittävä. Eli semmoinen paine on matala, joka aiheuttaa voimakkaita oireita, huimausoiretta tai jopa pyörtymisen. Eli varsinaisia sellaisia lukuarvoja, mitkä olisi matalan kriittiset rajat, niin tällaisia lukuarvoja ei oikeastaan voi antaa. Ja pitääkö tätä matalaa verenpainetta hoitaa, niin jo ihan tämmöisiä pelkkiä lukuarvoja ei lähdetä hoitamaan. Et jos on vaikeita oireita, kuten esimerkiksi meinaa pyörtyä, niin silloin kenties, mutta suolalla sitä ei tehdä. Tiedän, että monet ovat saattaneet saada ohjeeksi nauttia suolaa, jos paine on liian matala, mutta tätä en voi suositella, koska suolalla on verisuoniin monia haitallisia vaikutuksia. Meillä on olemassa pari lääkettä, jolla hankalissa tapauksissa voidaan painetta kohottaa, mutta niitä tarvitaan kyllä todella, todella harvoin. Sitten kysyttiin, mitkä ovat ohjearvot ikääntyneelle, niin tähän on yksi vastaus. Ne on samat kuin nuoremmille, eli ei ole erityisiä viitearvoja
ikäihmisille. Mutta jos on tämmöistä hankalaa paineen vaihtelua, että välillä on niin matala paine, että meinaa pyörtyä, välillä taas sitten kohoaa, niin voidaan sallia sitten vähän korkeampi taso. Vaikuttaako hormonikorvaushoito verenpaineeseen? Pääsääntöisesti ei, mutta nuorille tytöille muistutukseksi yhdistelmäehkäisypillerit voi nostaa verenpainetta ja siksi painetta aina kontrolliyhteydessä mitataan. Kolesteroli ei suoranaisesti vaikuta verenpaineeseen, uniapnea vaikuttaa. Eli aika usein törmää siihen, että voi olla, että on 3, ehkä 4 verenpainelääkettä ja verenpaine silti edelleen ei saada niin kuin kuriin. Niin sitten kun löytyy uniapnea ja siihen aloitetaan asianmukainen hoito, niin verenpainekin saadaan hyvälle tasolle. Ole hyvä Mari, anna nyt sinulle puheenvuoron. Kiitos. Sitten muutama sana verenpaineen mittaamisesta. Tänä päivänä kohonnut verenpaine todetaan ja sen hoidon onnistumista seurataan kotimittauksilla. Ja kotimittaus onkin helppoa ja se on oikein tehtynä myös luotettavampaa kuin nuo terveydenhuollon vastaanottomittaukset. Mutta siihen luotettavuuteen vaikuttaa sekä käytettävä mittari että myöskin mittaajaan liittyvät asiat. Ja niitä käydään nyt seuraavaksi läpi. Mutta ihan ensin pohtisin, että miksi sitä verenpainetta mitataan. Aika monella nimittäin on taipumus valita raportoitavaksi sieltä kotimittauksesta vain ne kaikista matalimmat arvot. Ja näinhän ei tietysti saada luotettavaa kuvaa sitä verenpaineesta, eikä saada ehkä niinku optimaalista hoitopäätöstä tehtyä. Verenpainetta mitataan siis ihan oman terveyden suojelemiseksi, eikä esimerkiksi lääkärin miellyttämiseksi. On myös tosi tärkeää tiedä, että mikä se sinun oma verenpainetavoitearvosi on, milloin niihin kotimittaustuloksiin tulee reagoida. Ja huomaa myös, että ne kotimittausten tavoitearvot on matalammat, mitä vastaanottomittausten. Et esimerkiksi siellä vastaanotolla mitattua painetta 140/90 vastaa kotimittauksissa arvot 135/85. No, muutama sana luotettavasta mittarista. Tästäkin meille tuli monta kysymystä. Mittaukset suositellaan tehtäväksi olkavarsimittarilla. Ainoastaan jos sinulla on sen mallinen olkavarsi, että siihen ei löydy sopivan kokoista mansettia, niin voit käyttää rannemittaria. Mutta perehdy siinä tilanteessa, jos käytät rannemittaria, niin erityisen huolellisesti siihen mittaustekniikkaan. Mittariksi kannattaa valita puolueettomassa testissä hyväksytty laite ja tuolta sydän.fin verenpaineen kotimittausartikkelista löytyy linkki näihin luotettavien laitteiden listaukseen. Todella tärkeä osa luotettavaa verenpaineen mittausta on se, että mansetti on oikean kokoinen. Liian pieni mansetti antaa liian suuria lukemia ja taas päinvastoin. Sen vuoksi mittaa sen oman olkavarren ympärysmitta ja valitse sitten mansetti sen mukaisesti. Ja kun tuo mittari on ostettu, niin ne käyttöohjeet niin verenpainemittarista kuin muistakin laitteista unohtuu usein lukematta, mutta suosittelen sen kuitenkin tekemään. Ja tarkistamaan, että onko siinä mansetin asettamisessa esimerkiksi jotakin eroa, jos sen laittaa vasemman olkavarren sijasta oikean olkavarteen. Ja siellä voi olla myös muita tärkeitä siihen mittariin tai mittaamiseen liittyviä tietoja. No tuo mittarin kunto tulee tarkistaa laitevalmistajan ohjeen mukaisesti. Yleensä se on kotikäytössä 3 vuoden välein. Ja mittarin ostohetkellä kannattaa varmistaa, että miten se tarkistus ja huolto sitten tarvittaessa onnistuvat. No sitten, milloin verenpainetta tulisi mitata? Ja tähänkin aihealueeseen meille tuli monta kysymystä ja kiitos niistä. Ihan ensimmäinen pääsääntö on se, että jokaisen aikuisen tulisi tietää oma verenpainetasonsa. Mittaa siksi se verenpaine säännöllisesti, vaikka se olisi ollut vuosia ja vuosikymmenienkin ihanteellinen, eli alle sen 120/80. Yksittäisillä mittauksilla ei ole juurikaan merkitystä, koska verenpaine vaihtelee
hetkestä ja tilanteesta toiseen. Mutta jos tämmöisessä yksittäisessä mittauksessa verenpaineen todetaan olevan kohonnut, eli kotimittauksessa lukema on se 135/85 tai enemmän, niin silloin tuo verenpainetaso tulee selvittää 7 vuorokauden mittaussarjan avulla. Mittaussarja on paikallaan myös silloin, kun lääkehoito on aloitettu tai lääkitystä on jotenkin muutettu. Ja silloin tämän sarjan avulla selvitetään, että onko se aloitettu hoito riittävä, päästäänkö sillä hoitotavoitteeseen. Ja kun tuo hoitotavoite on saavutettu, niin sittenkään mittauksia ei sovi unohtaa. Mittaa silloin verenpaine pari kertaa kuussa ja tämmöinen pidempi mittaussarja aina sitten ennen seuraavaa terveydenhuollon kontaktia. Ja tuon mittaussarjan aikana verenpaine mitataan aamulla 2 kertaa ja illalla 2 kertaa. Käypähoitosuositus määrittelee aamuajan kello 6-9 olevaksi ja iltaajat kello 18-21. Anna-Mari sivusikin äsken sitä aamumittausta hieman. Se kannattaa se aamupaine mitata ennen aamupalaa, mutta kuitenkin että ei heti herättyä. Et hetken aikaa antaa sen paineen tasaantua ja ennen aamupalaa se mittaus. Ja jos sinulla on verenpainelääke, niin mittaa verenpaine ennen sen lääkkeen ottamista. Tästä lääkäri voi antaa sinulle näistä mittausohjeista poikkeavia ohjeita ja noudata silloin niitä ohjeita. No, niin kuin sanoin, niin verenpaine vaihtelee vuorokauden ajan ja erilaisten arkipäivän askareiden ja tunnetilojenkin mukaan. Ja sen vuoksi ne mittausolosuhteet tulisi vakioida mahdollisimman huolellisesti. Eli katsoa, että se mittaustilanne on mahdollisimman samantyyppinen mittauksesta toiseen. Verenpainetta ei tule mitata liikunnan jälkeen, saunomisen jälkeen. Vältä myös alkoholia, nikotiinituotteita, kofeiinituotteita ennen mittausta. Valitse mittausympäristöksi lämmin ja meluton tila ja se tilanne tulisi mieluusti olla kiireetön. Ja nyt päästään itse siihen mittaamiseen. Kotona verenpaine mitataan aina istuen. On myös tilanteita, että verenpaine mitataan seisoen tai makuullaan, mutta ne mittaukset tehdään siellä terveydenhuollon tilanteissa tai saat siihen erikseen lääkäriltä ohjeistuksen. Istu siis selkänojalliseen tuoliin ja nojaudu sinne selkänojaan ja pidä kumpikin jalka tukevasti maassa, ei esimerkiksi ristissä. Sen mittausasennon tulisi olla ryhdikäs, mutta kuitenkin samaan aikaan rento. Usein kysytään, että no kummasta kädestä se verenpaine mitataan, niin vastaus on, että kummasta vaan. Siinä mittausta, tai kun aloittelet verenpaineen seurantaan, niin voit mitata kummastakin kädestä toistuvasti verenpainetta. Ja jos nyt olisi niin, että toisesta olkavarresta mitattuna se verenpaine on huomattavasti korkeampi, ja tässä se huomattava tarkoittaa yli 10 elohopeamillimetriä, niin mittaa silloin siitä, josta se verenpaine on korkeampi. Kiedon mansetti tuon paljaan olkavarren ympärille niin, että siinä ei ole vaatetta välissä. Tiiviisti, mutta kuitenkin niin, että sormi mahtuu sinne mansetin ja olkavarren väliin. Ja katso, että se ilmaletku, joka kulkee sieltä mansetista mittariin, niin sen kiinnityskohta on tuossa kyynärtaipeen puolella, niin kuin tässä oheisessa kuvassa on, ei siellä kyynärpään puolella. Sen jälkeen tue käsivarsi noin 90 asteen kulmaan pöydälle. Ja tästä julkaistiin ihan hiljattain tutkimus, joka entisestään vahvisti tämän mittausasennon merkitystä sille tulokselle. Siinä todettiin, että jos tuo käsi on esimerkiksi sylissä tai roikkuu vapaana siinä vierellä, niin mittaustulokset oli 4-10 elohopeamillimetriä korkeampia. Tämä on tärkeää, tämä käden tukeminen siihen pöydälle. Ja kun tuo mansetti on kiinnitetty, niin sitten alkaa ne pitkät minuutit, eli muutaman minuutin ajan tulisi vielä rauhoittua ennen mittausta. Mutta siinä on hyvä tilaisuus esimerkiksi tarkistaa se oma pulssi, onko se syketaso samantyyppinen, mitä se on ollut aikaisemmin, ja onko pulssi säännöllinen. Sitten on itse mittauksen aikana aika, ole silloin aivan rento, älä puhu, äläkä liiku.
Ja toista vielä mittaus minuutin kahden kuluttua siitä ensimmäisestä. Merkitsen nuo kumpikin mittaustulos muistiin ja on tarkoitus, että koko sen mittaussarjan mittaustuloksista lasketaan keskiarvo. Sulla voi olla sellainen mittari, jonne nämä tulokset tallentuu ja se mittari tai siihen yhdistettävä sovellus laskee keskiarvon sun puolesta. Mutta jos tällaista mittaria tai sovellusta ei ole käytettävissä, niin voit hyödyntää tuolta Sydänliiton verenpaineen kotimittausartikkelista löytyviä exceleitä, jonne tiedot syöttämällä se laskentataulukko laskee sen keskiarvon sun puolesta. Sitten vielä yksi tärkeä yksityiskohta mittaamiseen liittyen. Jos sinulla on sydämen rytmihäiriö nimeltä eteisvärinä, niin silloin kannattaa mitata tämän kahden mittauksen sijasta 3 kertaa peräkkäin. Ja näin päästään luotettavimpaan arvioon sitä verenpaineesta. Näitä ohjeita noudattamalla verenpaineen kotimittauksesta tulee luotettavaa ja saadaan sitten sinne hoitopäätösten tueksi paras mahdollinen tieto. Nyt siirrytään sitten niihin keinoihin, että miten voi itse vaikuttaa siihen verenpaineeseen. Ja Anna-Mari jatkaa. Kiitos Mari hyvistä ohjeista. Ja nyt luennon loppuosan kerron, miten verenpaineeseen voi vaikuttaa. Tässä dialla on hyvin paljon asioita, mutta ei huolta. Käytetään tähän hetki. Käydään nämä kaikki läpi. Tuolla kuvan vasemmassa reunassa on nuoli alkoholin käytön vähentämisestä. Ja se on meillä naisilla hyvä muistaa, että naisen elimistö kestää alkoholia noin puolet vähemmän kuin miehen. Ja erityisesti tällainen säännöllinen, päivittäinen tai usein toistuva alkoholin käyttö kohottaa verenpainetta. Alkoholia siis vain kohtuudella. Tupakka, erityisesti sen sisältämä nikotiini, nostaa verenpainetta, joten on luonnollisesti aivan selvää, että tupakointi pitäisi lopettaa. Mutta olen aivan erityisen huolestunut erityisesti nuorten tyttöjen kohdalla myös näistä uusista nikotiinituotteista. Sillä tiedetään, että vapettaminen eli sähkötupakka kuin myöskin nikotiininuuska on nuorten naisten suosiossa, joten tässä meille huolenaihetta. Verenpaineen kannalta kaikki nikotiinituotteet siis pois. Ravinnon osalta suola on kaikkein tärkein ja näytän teille kohta vielä suolasta oman dian. Tuossa on muutamia lukuarvoja, kuinka paljon suolan käytön vähentäminen voi laskea verenpainetta. Keskimäärin 7/4 tai 4/2 pykälää. Tämä pienen verenpaineen lasku riippuu täysin siitä, että kuinka paljon, mikä on ollut lähtötilanne, kuinka paljon suolaa on alun perin käyttänyt. Eli tämä on niin kuin yksilöllistä sitten tämä vaikutus. Erityisen hyödyllistä on kaalium, magnesium, kalsium, runsas kuituinen ruokavalio. Ja tämä tarkoittaa käytännössä paljon hedelmiä, kasviksia. Ja uudet ravitsemussuosituksethan tulevat sitten lisäämään vielä tätä suositusmäärää. Kun aiemmin se oli 500 grammaa päivässä, niin tämä tulee nousemaan ymmärtääkseni jopa 800, eli mahdollisimman paljon kasviksia. Mustat makeiset, meidän suomalaisten herkku, on verenpaineen kannalta huono juttu. Eli mustat makeiset salmiakki lakritsi sisältävät glykyritsiini nimistä ainetta, joka käyttäytyy elimistössä aldosteronihormonin tavoin ja kohottaa painetta. Joten jos verenpaine on koholla, niin vältä kaikkia mustia makeisia. Tässäkin vaikutus on yksilöllinen, eli toisilla tämä reaktiovaikutus tulee helkemmin kuin toisilla. Liikunta on aina hyödyllistä sydän- ja verenkiertoelimistön kannalta, ja erityisesti verenpaineen suhteen suositellaan kohtuukuormittaista liikuntaa. Ja tämä tarkoittaa suomeksi reipasta kävelyä, esimerkiksi sauvojen kera, pyöräilyä, uintia, sellaista, että selvästi hengästyy ja syke nousee. Lääkehoitoa on paljon erilaisia valmisteita meille tarjolla. Kerron siitä vielä aivan lopuksi vielä lisää. Tiedämme, että pitkäaikainen stressi tämän sympaattisen hermoston kautta kohottaa painetta, joten stressin hallinnalla
verenpainettakin voi saada alemmaksi. Tämähän on tietenkin helpommin sanottu kuin tehty, mutta aika usein näkee, että esimerkiksi eläkkeelle siirtyessä, jos aiemmin on tarvittu vaikka 3 verenpainelääkettä, niin sitten eläkkeellä, kun työstressi poistuu kokonaan, niin voi olla, että 1 lääkkeestä tai 2 pääsee kokonaan eroon. Ja ylipaino on sydänverenkiertoelimistölle haitallinen asia ja kohottaa painetta, joten käypähoitosuosituksessa on esitetty tällainen arvio, että jo 4 kilon lasku laskee painetta muutamia pykäliä. Nämä yksittäiset numeroarvot saattavat näyttää pieniltä, mutta ne eivät suinkaan ole vähäpätöisiä, sillä nämä vaikutukset ovat additiivisia. Eli jos onnistuu vähentämään suolaa, lisää liikuntaa, laihtuu sen muutaman kilon, niin verenpaineen lasku voi olla niin merkittävä, että päästään tyydyttävältä verenpainetasolta jopa ihanteelliselle tasolle. Ja täällä ravintopuolella tosiaankin suola on se merkittävin painetta kohottava tekijä. Ja tämän dian olen saanut meidän ravitsemusasiantuntija Tuija Pusalta. Ja tässä näette, mistä se suola niin kuin kertyy, varsin arkisista asioista. Suositushan on, että päivässä pitäisi saada korkeintaan 5 grammaa suolaa, mutta todellisuus on aivan muuta. Eli nykyisin suomalaisilla miehillä se päivän saanti on lähes 10 grammaa ja naisilla lähes 7 grammaa. Eli paljon tässä olisi tehtävää. Erityinen huomio voi kiinnittää tuolla esimerkiksi noihin leipiin. Eli suomalaisethan rakastavat leipää ja monet leivät ovat, niiden nimi on oikein, että ne on voimakas suolaisia. Eli tämä on nyt semmoinen yksinkertainen asia ainakin, että katso siellä leipähyllyllä, paljonko siinä tuotteessa on suolaa, niin tällä yksinkertaisella asialla voi jo suolan saantia vähentää. Toinen merkittävä on siellä oikein punaisella väritetty mausteet ja maustekastikkeet. Eli seuraavan kerran, kun ruoanvalmistuksessa käytät liemikuutioita, niin kurkkaapas paljonko siellä on suolaa yhdessä kuutiossa ja mieti sitten, riittääkö se jo koko päivän tarpeisiin. Mutta pääsääntö nyt ja tämän luennon sanomakin on ollut, että valtimoiden sisällä kohiseva paine pitäisi siis saada sopivaksi. Siihen me tarvitsemme tätä elintapahoitoa, mutta aika usein myös lääkehoitoa ja lääkitystä ei pidä missään tapauksessa pelätä. Suomessa on lähes 1 000 000 ihmistä, joille on määrätty verenpainelääkitys. Ja useimmat tarvitsevat 2-4 lääkettä, eli harvalle 1 riittää. Se on aivan tavallista. Ja hoitosuosituksetkin sanovat, että mieluummin käytetään sitten 2-3 valmistetta pienellä annoksella kuin 1 lääkettä maksimiannoksella. Meillä löytyy paljon erilaisia rinnakkaisvalmisteita, ne lääkkeet on edullisia ja paljon erilaisia annosvahvuuksia ja myös monipillerimahdollisuus. Tämä tarkoittaa sitä, että on paljon valmisteita, joissa on yhdessä pillerissä 2 lääkemolekyyliä tai jopa 3 ja sillä tavalla saadaan se lääkkeenotto mahdollisimman helpoksi, kun pillerimäärä on pieni. Ja tässä väritetyllä alueella näkyy nämä pääryhmät, joista kerron teille hivenen lisää. Tämä näyttää täydeltä tämä dia, mutta autan tässä lukemisessa. Eli vasemmalla ylhäällä otsikkona aseestäjät ja ATR-salpaajat, nämä on niitä tavallisimpia verenpainelääkkeitä, eniten käytettyjä ja yleensä ensimmäinen valinta. Siinä luettelossa moni saattaa tunnistaa tutun lääkkeen, esimerkiksi ramipriili, joka on tämmöinen aseestäjä, tai kandesartaani ATR-salpaaja, ovat Suomen eniten myytyjä lääkkeitä. Tavallisin haittavaikutus on niin sanottu aseestäjäyskä, eli ramipriili, perindopriili, tällaisia valmisteita. Tämä aseestäjäyskä on luonteeltaan semmoista kuivaa, köhittävää yskää, eli yhtäkkiä rupeaa kurkun päätä ärsyttämään ja tulee semmoinen yskän kohtaus. Kun tämä tunnistaa, niin kun lääke vaihdetaan toiseen, niin yskä häviää. Oikealla otsikko kalsiumin estäjät, siellä amlodipiini ylivoimaisesti tavallisin. Sopii useimmille, on erittäin tavallinen lääke tosiaan. Sen tavallisin haittavaikutus on nilkkaturvotukset. Eli tässäkin sitten, jos annosta voidaan vähentää tai vaihtaa
toiseen valmisteeseen, niin voidaan päästä nilkkaturvotuksista eroon. Vasemmalla alhaalla nesteenpoistolääkkeet eli diureetit, ja siellä muutamia esimerkkejä mainittu. Nämä ovat lääkkeitä, jotka usein yhdistetään siinä laatikon yläpuolella olevaan valmisteeseen. Puhutaan tällaisista komp-valmisteista, esimerkiksi Atacand Comp tai Diovan Comp. Eli jos sinulla on tämmöinen pilleri, niin se tarkoittaa vain sitä, että siinä samassa pillerissä sinulla on kaksi eri lääkettä yhdistettynä. Nesteenpoistolääke voi vähän heiluttaa kaaliumia, joten täytyy käydä sitten vähintään kerran vuodessa kaaliumseurannassa. Ja oikealla alhaalla beta-salpaajat, joista bisoprololi on kaikkein tavallisin. Vielä parikymmentä vuotta sitten beta-salpaaja oli yleensä ensimmäinen lääke verenpaineeseen, mutta nykyisin lähinnä neljäs, eli jos muilla ei saada painetta kuriin, niin sitten lisätään beta-salpaaja. Mutta jos sinulla on rytmihäiriötaipumus, niin silloin beta-salpaaja on erityisen hyödyllinen. Beta-salpaaja hidastaa sykettä, eli leposyke laskee muutaman pykälän, mutta myös rasituksessa pulssi nousee vähän verkkaisemmin, joten haittavaikutuksena voi olla sitten rasituksessa vähän tämmöistä lihasuupumusta, voimattomuutta. Siitäkin pääsee eroon, kun lääkäri katsoo sitä annosta sopivaksi. Lääkehoidosta tuli useita kysymyksiä. Mihin aikaan päivästä verenpainelääke pitäisi ottaa? Muutama vuosi sitten tuli tutkimus, jossa osoitettiin, että iltaisin otettu lääke on hyödyllinen, mutta sen jälkeen tuli uusi tutkimus, jossa kerrottiin, että aamuisin otettu on hyödyllinen. Joten oikeastaan tällä hetkellä suositukset sanoivat, että ei sillä ole suurta väliä. Pääasia, että muistaa ottaa ne lääkkeet. Voiko lääkityksestä päästä eroon? Kyllä toki. Niin kuin kerroin, jos stressi lievittyy tai elintapamuutosten vaikutus on riittävä, tulee esimerkiksi merkittävä laihtuminen ylipainoisella, niin kyllä lääkityksestä voi päästä eroon. Ja tämä on aika tavallinen pelko, on tämä haittavaikutukset tai niiden kokeminen. Ja se on aivan tutkittu tieto, että naiset kokevat enemmän, miehiä enemmän näitä lääkehaittoja. Niin kerro avoimesti lääkärillesi näistä haitoista tai niiden pelosta, niin kyllä tämä verenpainelääkkeiden arsenaali on niin laaja, että olen aivan vakuuttunut, että sieltä löytyy sitten semmoinen sopiva lääkitys, että ei tule lääkehaittoja. Voiko lääkityksen korvata jollain luontaistuotteella tai ruoka-aineella, niin valitettavasti ei voi. Vaikka monet luontaistuotteet sellaisia lupauksia saattavat ehkä antaa, niin mitään tieteellistä näyttöä tällaisesta ei ole. Ja mitä teen, jos sitten verenpaine tuntuu laskevan vähän liikaakin, että tulee vähän matalia mittausarvoja, niin ilman muuta sitten lääkäri täytyy säätää sitä lääkitystä sillä tavalla sopivaksi, että annokset ovat sopivia. Ja usein voi olla, että jaetaan sitä lääkitystä sitten aamuun ja iltaan, niin ettei kaikkia lääkkeitä tarvitse aamulla ottaa, niin silloin painekin on tasaisempi sitten päivän mittaan. Tässä oli meidän verenpaineluento tällä kertaa. Nämä luennot ovat siis kaikille ilmaisia. Kaikki asuinpaikasta riippumatta voivat niitä katsella ja kuunnella ja oppia asioita. Niin ympäri Suomen kuin ympäri maapallon näin voisi sanoa. Jos haluat tukea tätä Sydänliiton toimintaa, joten voimme tehdä näitä webinaareja jatkossakin, niin voit tehdä lahjoituksen. Tässä on tähän tarkemmat tiedot. Kiitos, kun jaksoit katsella ja kuunnella.